Euroedustajat kokoontuivat Strasbourgissa tässä kuussa jo toistamiseen. Kevään eurovaalit ovat jo ovella, mutta monet tärkeät asiat vaativat vielä parlamentin päätöstä. Paljon huomiota herätti ehkä äänestys seksuaalisen hyväksikäytön ja prostituution vaikutuksista sukupuolten tasa-arvoon. Prostituutio on hyvin ilmeinen ja ehdottoman vastenmielinen ihmisarvon loukkaus. Sitä mieltä olin jo pappina ja pysyn kannassani myös poliitikkona. Kannatan niin sanottua pohjoismaista mallia prostituution torjumiseksi, eli seksin oston kieltoa. Se on pian hyväksytty myös jo Ranskassakin. Asiasta ei kuitenkaan säädetä EU:ssa, vaan aihe kuuluu jokaisen valtion omaan päätäntävaltaan. Parlamentin mielestä rautateille tarvitaan lisää kilpailua ja matkustajille entistä parempia palveluja. Tämä ei kuitenkaan saa johtaa holtittomaan yksityistämiseen ja rautateiden rappioon, kuten aikanaan Britanniassa. Rautatiet ovat meidänkin, suurten etäisyyksien Suomemme, rautainen selkäranka. MEPit äänestivät myös vakuutuksia koskevasta lakiehdotuksesta. Vakuutusten ostamisen tulee olla kuluttajille jatkossa helpompaa ja turvallisempaa. Parlamentin enemmistö hyväksyi yhteistä eurooppalaista kauppalakia koskevan mietinnön. Itse en mietintöä kannattanut, koska se heikentäisi rajat ylittäviä verkko-ostoksia tekevien suomalaisten kuluttajien asemaa. Jäämme nyt odottamaan, missä muodossa kauppalaki lopulta toteutuu. Hyväksyimme myös tupakkatuotteita koskevia sääntöjä, joilla pyritään tekemään tupakoinnista vähemmän houkuttelevaa nuorille. Vaikka tupakka ei trendikkäille nykynuorille enää maistukaan, suurin osa tupakoistajista silti aloittaa tupakoinnin yhä alle 18-vuotiaana. Parlamentti antoi tukensa myös autojen hiilidioksidipäästöjen vähentämiselle vuodesta 2020 alkaen. EU:n kaikkein köyhimmät kansalaiset saavat jatkossakin elintarvikkeita sekä perushyödykkeitä vähävaraisimmille suunnatun eurooppalaisen avun rahastosta. Avun kokonaisarvo on jopa 3,5 miljardia euroa ja se koskee myös meitä suomalaisiakin. Kaikki nämä ovat tärkeitä ja hyvään pyrkiviä päätöksiä. Parlamentti keskusteli vakavasti myös Ukrainan vallankumouksesta ja siitä, mitä nyt tulisi tehdä. Malttia ja valtioviisautta tarvitaan kaikilta osapuolilta. Ukrainalaisten intoa ja vapauden rakkautta tulee kunnioittaa, mutta Venäjää ei tule myöskään nöyryyttää eikä yllyttää, eikä Ukrainan konkurssipesää tule kaataa EU:n veronmaksajan syliin. Tämä tällä kertaa Strasbourgista Mitro Repo.